Kauppila, kauden avausottelu takana, Hosu Vapaas, 15-7 pataan. Minkälainen fiilis ottelusta jäi? No harmittaa kyllä älyttömän paljon, että hävittiin. Että oli kyllä hyvä peli ja ensimmäinen erä oli älyttömän hyvä. Että hyvin taistelistettiin ja oli hyviä paikkoja. Ja jäi kyllä itselle semmoinen hyvä maku suuhun tuosta meidän niin kuin avauspelistä ja siitä, että miten saatte sen pallon sinne myös pyöritettyä. Mutta viimeistely, se oli huono. Viimeistelyn lisäksi, missä siellä oli suurimmat kehittämisen paikat sinun mielestä seuraaviin otteluihin? Välejä ei peitetty, se ei ollut kokonaan se meidän paikka. Me ei pelattu sillä tuplaveillä niin kuin me haluttaisiin pelata. Että ne sai pidettyä poikkareita niistä väleistä ja välillä pietamaan sitä kautta. Sitten me hävittiin siihen. Minkälainen fiilis jäi Forssan suuppareista? 15 maalia tekivät siellä kaksi kaveria, latoi 12 maalia yhteensä. Taitava porukka oli, että hyviä laukuja. Meidän pitäisi pystyä peittämään enemmän vaan noissa peleissä ja olla jalalla aina sillä mukana. Mitenkä tämmönen 15 takaiskumaaliottelu nollataan? Se on nollattu jo. En mä sitä mieti enää tämän haastattelun jälkeen. Ensi peli on ihan eri peli ja siihen lähdetään taas ihan uusi fiiliksi.